Toma Heltelä, 4 vuoden takainen Euroopan mestari, tuntuu olevan vahvassa vedossa. Se pömpeliikka käydään viemässä pois, joten ensimmäinen yritys tästä korkeudesta 4,60. Se alkaa nyt. Kello lähti liikkeelle ja Heltelä ensimmäiseen. Erittäin keskittyneen, päättäväisen oloinen Heltelä on. Ja siitä rimaa kohti ensimmäinen yritys, 4,45, meni ykkösellä yli ja nyt tämä seuraava korkeus. Ja menee! Kyllä se pysyy se rima siellä ylhäällä. Heiluu, mutta heilukoon. 2 yritystä tässä kilpailussa, 2 ylitystä. Tuon ja sitten Tommi Holttinen analysoi sen. Hienosti tutusti rullaa seivästä ja ei liiku toi hyppy niin hyvin niin sanotusti eteenpäin, että putoo hieman siihen päälle. Eli ei jatku optimaalisesti. Mutta sehän riittää, että rima jää sinne kannattimille. Siinä oli nousuja hypyssä oikeinkin hyvin. Levollisen ja varmaan oloisena Heltelä odottaa vuoroaan. Nyt tuli lupa, kello käyntiin. Vilma Heltelä, ensimmäinen yritys, 4,70 tässä kilpailussa. Karsinta oli hyvä. Tämä loppukilpailu on ollut hyvä tähän asti. Ja ensimmäinen yritys lähtee ilmaan tästä Heltelältä. Ja se on siinä! Jatkuu erinomaisesti tämä Vilma Heltelän kilpailu ja painetta muille kohta seuraavana tähän samaan korkeuteen tuleville. Ja siinä hidastettuna vielä juoksu tulee mainiosti, pysyy kaukana seipäistä, rullaa erinomaisesti seivästä ja puhdas ylitys. Tämän päivän paras hyppy tähän paikkaan. Valtava huuto tuolla kaarteessa. Täällä on paljon Heltelän kannattajia. Suomalaisia. 10-5. Täysin puhdasta sarjaa. Vilma Heltelä. Tästä lähdetään uusiin korkeuksiin. Ja tämä yli! Yli! Vilma Heltelä, 4,75. Ensimmäisellä ei ainuttakaan pudotusta. Ja hymy siihen perään. Nyt on hoidettu 4,75kin. Ja riippumatta siitä, mitä muut hyppää, niin minä hyppään aina tarvittavat vielä seuraavan lisää. Todella hienossa iskussa on Vilma tänään. Juoksu tulee mainiosti. Ulottuvana hyppäjänä oiva maasta lähtö ja puhdas ylitys kilpailun kärkeen. Se mukana, joista Bonanilla 2 yritystä jäljellä. Vilma Heltelä nakuttanut ylityksiä. Korkeus toisensa perään ja pääsee aina lyömään sen ensimmäisen mittatikun. Nyt se on 4,80. Ja nyt se rima tulee ensimmäisestä. 4,85 syntyi siellä. Se oli se mittatikku. Ja nyt samaan korkeuteen nousut rima. 4,80. Sieltä siirtyvät yritykset tähän näin. 1 yritys jää. Toista kertaa tähän korkeuteen tulee hyppäämään. Mikäli yli, siirtyisi kilpailun kärkeen. Moserilla on vastausvuoroja tämän jälkeen. Ja hän on jo valmiina. Vieläkö pystyy tällä viimeisellä yrityksellä, viimeisellä mahdollisuudella sivuamaan omaa ennätystään, Suomen ennätystä ja siirtymään kilpailussa kärkeen. Ja valmista on. Heltelä lähtee matkaan. Viimeinen yritys. Euroopan mestaruuspanoksena ja tuosta ylös, mutta ei nouse. Vilma Heltelä ottaa tästä kilpailusta tänään Euroopan mestaruuskisojen hopeamitalin ja puolestaan sveitsiläinen Angelika Moser. Hän juhlii Euroopan mestaruutta aivan kuten 2 vuotta sitten Roomassa.